kaverit tulivat ajaa siihen poika niitä pylväitä, että me päästiin tukiin ajiin. Että on paljon helpompaa, että ajelle siihen vaan niitä pylväitä. Niin vähän se niin joskus tuntui, että ne niin hävisi ne kaverit sitä ympäriltä. Että se jäi minulle vähän niin kuin, ja minä sitten tietysti siitä otin haasteen vastaan, että kai se nyt tälläkin hommalla se leipä jotenkin otetaan. Minähän olen Heikki Kalevi Kananen. Ja 60 vuonna syntynyt ja nuoruuteni ensimmäiset kuorma-automuistot on tämmöisestä vanajasta. Isällä oli tällainen vanaja, sillä Keski-Suomessa asuttiin ja elettiin. Ja isä oli puutavara-autoilija ammatiltaan koko ikänsä. Ja meitä on 4 veljestä yhteensä. Ja pitää sanoa, että joskus oli jopa pirtissä vähän kisailu, että kuka se pääsee isän mukaan. Ne muistoja on monenlaisia niistä puuajosavotoilta. Kesäisin varsinkin, kun ei ollut ilmastointia eikä muuta, niin ikkunat oli auki, kun ne ajeli. Ja sitten kun oli 3 aikuista miestä tämmöisessä ohjaamossa ja sitten poika tässä penkien välissä seisoi mukana. Ja ne kupisti sitten ihan nortiksi miehet ja vieläkin tuntui, että silmät reagoi siihen, kun alkoi oikein kyynelet valumaan, kun se savu meni pojalla silmiin. Mutta eihän se haitannut, pääsi, että oli päässyt auton kyytiin ja mukavaa se oli, kun sinne pääsi lähtemään. Silloin kun pikkupoikana tämmöisen vanajan ympärille pyöriskeli, niin se kyllä tuntui isolle autolle. Oli se, kun ei isompaa ollut edes nähnytkään, niin sehän tuntui tosi isolle autolle, vaan nyt nykypäivänä tuntuu, että miten näin pienellä autolla on joku voinut leipää vielä tienata. Siihen aikaan tämä on ollut jo iso auto, kun hän sanoi, että joka talossa kontio, mutta vauraamissa vanaja. Kyllähän se oli se kulttuuri erilainen, että varmaan kun pikkupoikana kansakoulua kävi, niin koulussakin opettajat saattoi puhua, että ne automiehet tekee pitkää päivää. Että sehän oli, meitähän vaan jo kasvatettiin siihen, että ne automiehet on vähän niin kuin eri rotua. Täällähän saattoi olla tunnelmaa täällä vanajahytissä, kun lähti kyläreissulle, kun ei sitä ollut muita kulkuvälineitä, niin vanajalla vaan lähdettiin kyläilemäänkin siihen aikaan. Että se oli ainut kulkuväline niin sanotusti siviilissä kuin ammatissakin. 136 hevosvoimaa ja vähän yli 7 litraa moottori, litratilavuus. Mutta olihan se niin mahtava kone, että ei tämmöisiä autoja tarvinnut enää mäkipekata mäessä, että sehän meni pienemmällä vaihteella mäetkin ylös. Että ja kyllä kai ne kaikki äänet niin kuin vaihelaatikon äänet ja perien äänet ja kaikki, niin nehän kuului tänne ohjaamoon ihan selvästi. Jos siitä rupesi vähän erilaista vollotusta kuulemaan, niin sen jo tiesi, että nyt on jotakin menossa hajalle. Että se on semmoista ihan erilaista, niin kuin piti tuntea se auto ja auton äänet ja soundit, että milloin se on kunnossa ja milloin siellä on jotain huolettavaa. Niin, siihen aikaan 60-luvulla tämä oli hyvin yleistä. 50 rajoitus kuormattuna. Silloin kun perävaunussa ei ollut jarruja, niin silloin sai ajaa kuorman kanssa 50. Kyllä vanaja kuluukin kovempaa. Eihän silloin vaakattu kuormia. Nehän vaan kehysmitalla otettiin se kuorman koko ja sitten käytettiin jotain kertoimia, että paljon se painaa. Ja muistan joskus sellaisia tapauksia, kun muun muassa Äänekoskelle tuli aikoinaan sellutehas ja sinne tuli vaaka. Ja toukokuun 15. päivä ropsi muuttui puolikuivaksi. Ja talvella hakattua puuta oli meillä täyskuorma ja poliisi pysäytti sitten siinä Nelostielle ja kehysmitalla sen totesi, että jaha, eilen muuttui muuten puolikuivaksi tää, että eihän teillä olekaan ylikuormaa ollenkaan. Sitten me ajettiin Äänekoskelle ja se piti vaakan kautta ajaa, niin olihan siinä vähän reilusti ylikuormaa, mutta se oli tapa silloin määritellä se kuorman paino. Katsastukseen riisuttiin sitä, että saatiin papereihin näyttämään se oma massa pienelle. No miten se poliisi sitä toteaa siellä tien päällä, kun se on kuoron päällä, että paljon se oma massaa siinä autossa on. Niin se sitten
saatettiin saada katsastettua vähän kevyisempänä, mitä se todellisuudessa olikaan. Sitten vasta pantiin varusteita siihen autoon, kun se oli käyty katsastamassa. Että kyllä se automies on aina eteenpäin ollut keksimään vaikka mitä kosta. Ja kyllähän se oli tämäkin työ silloin sellaista, että miehet oli hyvässä kunnossa. Kyllä se ja illalla leipä maistui ihan eri tavalla. Sama eväsvalakku, me muistan, se oli vuosia semmoinen nahkainen salkku ja siinä oli sitten ne termospullot, niitä oli ainakin 2 aina kun lähdettiin ja niissä oli mustaa kahvia ja sitten oli ruisleipäpalaset ja sitten voita ja siinä oli vähän sitä suolamakkaraa päällä. Niin olihan se mukava. Sitten aina kun kuorma saatiin päälle, sitten juottiin kahvit esimerkiksi ja sitä ruisleipää syötiin mustaa kahvia päälle. Että kyllähän se joskus saattoi vähän poikakin närästää, jos se niitä isojakin miehiä närästi, mutta ei silloin paljon vihreitä syöty. Sehän oli vaan, piti olla vähän jäykempää evästä, että jaksaa. Kun se oli vähän ruumiillista kovempaa työtä siihen aikaan, että ei sitä ihan vihreällä salatilla eletty silloin. Me ollaan nyt Ylämyllyssä. Yhtiön kotipaikka on Joensuu, mutta toimitaan tässä Ylämyllyn Liperin kuntaan tämä kuuluu. Ja tässä on sitä huoleta ja korjata ja joskus vähän rakennellaankin jotakin. Autoja ja omia ratkaisuja. Täällä ne ideat syntyy aina ja täällä niitä toteutetaan. Tämä on se Heikin semmoinen nurkkahuone täällä hallin yläkerrassa, missä kaikki pojat meillä tietää, että Heikin aarteet on siellä. Ja täällä on vähän kaikilta ikäluvulta näitä tavaroita. Täällä on vanaja ulosottoja ja vanajan syöttöpumppuja ja täältä löytyy vanajan jopa alipainetehosteisen neste- ja jarrun sylintereitä ja täältä löytyy Marshallin alkuperäiset ajovalolamputkin. Ensimmäinen kirjahan kertoi, että se on perävaunu ja se oli aina P. Tämä oli Kuopion läänin perävaunu, kun se oli K seuraava. Jos siinä oli X, niin se oli Keski-Suomella. Tai L, niin se oli Lapilla. Kun tiesi heti kilvestä, että jaha, Lapilla, niin poika lähti nyt vähän kauaksi kotiin. tai joku Mikkelillä, niin mies tuli Lapissa vasta, niin sitähän jo morjastettiin kauempaa, että tuo poika on pois kottossa. Se oli mukavaa aikaa. Nykyään niistä kilvistä ei mitään selvää, ne osaa kun milloin mitäkin. Se oli jotenkin niin luonnollista, että sitä sitten vanhaista sissuun siirryttiin. Kyllähän Sisu on ollut semmoinen yksilöllisen auton rakentaja, että kyllähän se sehän on yhden miehen yritys, Timo Korhosen yritys nykypäivänä. Ja Timon porukalle kun ruvetaan puhumaan, että tarvittaisiin Heikille semmoinen ja semmoinen auto, niin nämä hyvin myötämielisesti aina suhtautunut niin, että no tehdään sellainen, että eihän se ole mikään ongelma, ruvetaan tekemään. Kyllähän se on niinku tuntee olevansa suomalainen ja Suomessa. Että kyllä mä niinku koen, että meillä on pieni kansa täällä Pohjolassa, niin kyllä mekin osataan jotain. Ja me pystytään tekemään niinku yhdessä näitä asioita. Ja kyllä se niinku kokonaisuutena se on sitten suomalainen mänty on se meidän ydinjuttu, että se on se mänty ja siitä tehdään se puupylväs ja niitä mitä meidänkin auton pankoilla kuljetellaan, niin niitähän menee varmaan joka maailman kolkkaan. Ja se aina tuntuu sille, että on se niin mukavaa tämmöistä tuotetta kuljetella, kun saadaan niitä vientituloja ja hyvinvointia tähän yhteiskuntaan. Siinä on niitä muistoja, kuvia 80-luvulta metsästä. Ja autoja huolettiin 80-luvullakin. Tosin nokkamalliautojen huoltaminen oli helpompaa. Tämä kuva on sitä 80-luvun loppupuolelta. Siinä on kaikki veljekset. Ilkka, Heikki, Seppo ja Arvo siinä kuvassa. Tässä on oiva esimerkki siitä, kun
terminaaleissa tehtiin töitä ja Tuuli ja Viima aina oli siellä, niin keksittiin, että pannaan autohyttiin, katto leikattiin auki ja pantiin sinne nosturin koppia. Hydraulisylinterillä mies ammuttiin ylös ja sitten ruvettiin käyttää nosturia. Se oli luksusta, kun oli lämmin siellä työskennellä. Tässä on sitten sitä ensimmäisestä kärristä 80-luvulla, kun Beckmanni teki meille se kärri. Se täysperävaunkärri, niin olihan sillä helppo pylvätä ruveta ajelemaan. Tässä on kuva, oltiin Venäjällä. 80-luvulla Venäjän puolelta ettiin puita Suomeen. Tässä ollaan jossain Saksan ja Tsekin rajalla ollaan jonottamassa viien kyllästettyjä puita tsekkeihin. Tässä ollaan sitten Pohjois-Norjassa, jossain siellä vuoristossa. Tässä me Saanan kanssa ollaan palaamassa Norjasta. Me Lofoteille vietiin. Muistan siitä tuon kuvan, kun Saanakin nuorena tyttönä jouti vähän ajelemaankin. Eipä Saana enää puita kerkiä ajaa silloin. Silloin niin se on ura putkessa tässä Virmassa. Sanoin silloin ja mietin mielessä niin sitä isän tekemistä ja sitä yrittäjäarkea. Katoin, että minusta ei ainakaan ikinä tule yrittäjä. Ja sanani on joutunut syömättä. Sen opin siinä, että ei pidä ainakaan sanoa, että ei ikinä. Niin isä on tehnyt tätä kaluston rakentamis- ja kehitystyötä itse ja yhteistyökumppaneiden kanssa niin jo sieltä 80-luvulta. Ja sitä on oikeastaan jatkettu meidän koko yrityksen elinkaaren ajan ja sitä on tarkoitus tehdä tulevaisuudessakin. Tämä palkinto on minun mielestä kova juttu. Aika isosta porukasta valikoitu on tämä palkinnon saaja. En minä olisi osannut kuvitella, että meitä palkitaan, mutta kyllä se pikkusen on miestä nostattanut, kun tämmöinen palkinto saatiin. Ja tätä meidän koko porukkaa. Että kyllä me jotakin sitten kumminkin tässä tämän menestyksen eteen on tehty. Mä oon sitä mieltä, että me laitetaan nyt nämä pokalit tuohon hyllylle ja lähdetään työhommiin ja iskä lähtee puuajoon ja minä lähden tuonne toimistolle.